Videon tarjoaa Farlight, suomalainen kevyiden retkeilyvarusteiden verkkokauppa. What? Meillä oli vedonlyönti Mowglin kanssa, että mun pitää kuvata joka ilta tai aamu tai vähintään kerran päivässä mun kuulumiset kameralle. Tai sit mä en saa seuraavana päivänä syödä mun päivittäistä annosta karkkia. Mutta joo, 111 päivä polulla. Tai kokonaan reissussa, mä lasken siis lepopäivät näihin mukaan. Mutta toinen päivä Oregonissa. Vietettiin 3 lepopäivää Ashlandissa. Ja jotenkin ei nyt tänään ihan lähtenyt tää vaeltaminen. Että en tiedä, onko se vielä tää kuumuus, mikä täällä on, vai olis 3 lepopäivää liikaa, vai painaaks toi mun reppu, koska mulla on ruokaa ihan sikana. Jotenkin nämä annoskoot on kasvanut täällä sen verran, että ruoka painaa, vaikka se on vaan 5 päivää, niin toi on melkein täynnä toi mun ruokasäkki. Silleen vertauksena mä lähdin silloin viime elokuussa sinne erämaareissulle, niin 8 päivän ruuat mahtui tuohon mun ruokasäkkiin, niin on vissiin hiukan tilaa vieviä ruokia, mutta käveltiin joku 11 mailia tai semmoista ja piti kantaa vettä viimeiset 2,5 mailia mukana. Vai olikohan se enemmänkin jopa. Mutta joo, ei ollut mitenkään kauhean savusta tänään. Pikkasen jossain kohtaa haisi savu. Ja mukava telttapaikka löytyi. Aina vaan, että joku oli tehnyt tarpeeksi tohon tän leiripaikan kulmaan ja latonut sit kiviä siihen päälle. Ja mä luulin vaan, että joku on siirtänyt kivet siihen syrjään. Ja olin ottamassa yhtä kiveä ja huomasin, että siellä onkin paskaa siellä alla. Se ei ollut ihan kauhean mukava yllätys. Itse asiassa mä ehdin siirtää sen kiven mun maavaatteen päälle, niin nyt mulla on mulla on ihan uusi maavaate, niin nyt mulla on kakkaa sit siinä kuulumassa. Mutta joo, vähän on väsynyt, kun naurattaa näin paljon tääkin homma, mutta teltta on hiukan tuhkassa ulkopuolelta. En tiedä näkyykö tähän kameralle, tuskin näkyy, mutta muuten ihan jees päivä. Toivottavasti huomenna olisi pikkasen lepposampi päivä sen puolesta, että jalka nousisi enemmän ja ei olisi niin kuuma. Ja mä kaipaan ehkä semmoista fiilistä, että jalka nousee kevyesti ja tämä vaeltaminen ei tunnu kauheasti työltä, mutta voi olla, että alkaa keho olla jo sen verran väsynyt, mä oon laihtunut aika paljon ja muuta, että ei niinku lähde enää, tai sit se on ollut tää helle, en tiedä, niin monta muuttujaa, mutta olisi kiva saada semmonen päivä, että täällä on jotain kärpäsiä mun teltta täynnä, jos ihmettelette mitä mä täällä tuijutan, mutta niin, olisi kiva saada semmonen päivä, että tuntuu, että etenee hyvin ja ei ole kauhean ponnistelujen takana mailit, mutta joo. Mä rupean tässä kohta puolin nukkumaan, vedän varmaan buffin silmille ja laitan korvatulpat korviin ja katsotaan mihin aikaan aamulla sitten herään. En oo käyttänyt herätyskelloa tällä sitten aavikon, joten yleensä mä herään joskus 5 aikaa ja se on ihan passeli olla 6.30 joskus silloin polulla, niin muuten ihan jees päivä. Katsotaan mitä huominen tuo tullessaan ja päivittelen sitten kuulumisia huomenna. Huomenta, se on 112. päivä ja halusin kertoa teille, että otin ensimmäisen oikoreitin koko PCT:llä nyt. Ja vaihtoehtona oli 4,2 mailia polkua ja 1,5 mailia hiekkatietä. Ja mä päätin tämän reissun alussa silloin kun mä tajusin, että monet oikas siellä aavikolla, että jos mulla on semmonen fiilis, että ei ole hyvä päivä ja on oikoreitti, niin mä voin ottaa oikoreitin.
tänään ei oo kauhean hyvä aamu. Mulla sattuu oikein lonkankoukista ja aika paljonkin. Lisäksi mä heräsin yöllä siihen, että mun oikea pohjasärki ihan sikana piti ottaa puranaa. Mun teki mieli leikata koko jalka irti, se oli niin paha kipu ja nukuin huonosti. Tänään on paljon savusempaa. Ja mitähän vielä? En tiedä. Musta tuntuu, että mä oon viimeiset pari viikkoa jo ollut tosi väsynyt. Ei semmoista samanlaista mitä Sierroilla, mutta tuntuu, että ei oikein kropasta riitä potku. En tiedä, onko sitä helle, vai onko se, että mä oon ollut täällä jo kohta 4 kuukautta. Mä oon laihtunut paljon, paljon varmaan eri syitä. Mut joka tapauksessa en oo ollut missään iskussa nyt viimeiset pari viikkoa ja edes 3 lepopäivää Ashlandissa ja ei näyttänyt korjaavaan asiaa, niin nyt otetaan oikoreitti. Ja joo. Mut semmoista. Toivotaan, että tää olo tästä vähän paranisi ja savu vähän hälvenisi ja näin poispäin. Mutta tää lonkankoukista on kyllä nyt pikkasen ikävän tuntunen. Mutta mä pidän tossa varmaan aika reilun tauon, kun mä pääsen tän hiekkateen toisen päähän, mistä pitäisi saada vettä. Mut joo, semmosella fiiliksillä saadaan 12 päivään. Aika komea mökki jollain täällä. Joo, nyt on olkapää niin hapoilla, että pistetään kamera pois. That's a weird door. But it's like a kota.
so happy I have the tripod again. Really? Yeah. I get much like more variety. Oh, I have a muffin left. you forgot you had Yeah. it. That's the best when you forgot you had something. Damn. What? I had another one. Another what? From the electrolyte stuff. But I can give you if you don't have. But I have one more, but I don't like it. But if there's I nothing gave you else, 2 liquid IVs. I thought that I only had one. No, I gave you 2. Yeah, I know, but I only drank one. Ah, So maybe I put it in here this morning, on the stove. But I did yesterday, but I didn't. So it's weird. Weird. I like that. huomenta. Se on nyt vissiin 116 tai 117 päivä. Ja itse asiassa mun syntymäpäivä elokuun 9. 30 vuotta tulee tänään mittariin. Yksi syy myös, miksi mä valitsin just tämän vuoden tälle vaellukselle, mutta en ole taaskaan höpötellyt teille yhtään mitään. Eilen käytiin kiertämässä Crater Lake. Otettiin siis PCT, ei mene siitä Crater Lakein vierestä, mutta siinä menee semmonen Crater Lake Rim Trail.
Ja se on niin kuin vaihtoehtoinen reitti PCT:lle. Niin suurin osa valtista ottaa sitten sen ja oli kyllä ihan älyttömän huikeat maisemat. Ja mitäs muuta? Eilen oli muutenkin vähän tunnerikas päivä. Aamusta jotenkin oli yhtäkkiä kauhean lämmin ja mä ensin ihmettelin, mikä mua taas vaivaa, että kun ei niinku lähe. Mutta sitten heti kun alkoi tuulemaan ja lämpötila laski, niin sitten mä voin taas hyvin. Eli se oli taas se kuumuus, vaikka se ei olekaan enää niin paha, mitä se oli tuossa pari viikkoa. Ja tässä vielä. Mun ilmapatjassa on reikä, joten mä varmaan viime yönäkin puhalsin 6 kertaa siihen ilmaa, kun mä havahdun siihen, että mun lanti on maassa. Niin semmoista. Mitäs muuta ihmeellistä tässä on tapahtunut? Oregon on ollut mukava vaeltaa. On ollut just niin tasasta kun mä kuvittelinkin. No ehkä täällä on joitain mäkiä, että sit nää aina yllättää välillä, mutta siis ei ne ole mitenkään pahoja. Ja kuusimetsää, mäntymetsät, ne on ihania kävellä. Mutta sitten täällä on myös laavakiveä. Mä en oikeastaan tajunnut, että täällä on tulivuoria. Joten se tuli taas vähän yllätyksenä. En mä tiedä, miten mä oon sieltä YouTube-videoista kattonut, mutta joo, tulivuoria täällä on. Mutta tänään on ohjelmassa kävellä 2,7 mailia valtatie 138. Siitä liftata Chemaltiin, ostaa sieltä lisää ruokaa. Katsotaan vielä, mitkä mahdollisuudet siellä on tehdä pestä pyykkiä. Ja olisi kiva saada vaatteet pestyä, mutta mä en jaksa kauheasti säätää sen takia. Ja sitten ostaa lisää ruokaa tosiaan ja katsotaan, jos käydään jossain ravintolassa varmaan syömässä ja sitten takaisin polulle. Ja tässä tulee ensimmäinen palosulku. En muista kuinka monta mailia tämä ensimmäinen sulku on, mutta valtatie 138, valtatie 58, niin sitten pitää liftata sinne 58 Chemaltista. Ja 17 mailin päässä sieltä olisi semmoinen kiva järvi, niin mä haluaisin sinne mennä viettää mun synttäriä. Mutta katsotaan nyt vähän, miten nämä aikataulut pelaa tänään. Että aina kun menee kaupunkiin, niin siellä jotenkin kuluu se aika maagisesti. Ja näin, mutta hyvin täällä menee. Ei oo valittamista. Että paitsi tää ilmapatja. Katsotaan, toivottavasti mä saisin sen korjattua. Mä löysin siitä eilen reijän, mutta ilmeisesti mä en osannut paikata sitä tarpeeksi hyvin. Voi olla tietysti täällä jotain muutakin reikiä, mistä mä en tiedä. Tekis mieli ostaa vaan uusi patja ja sitten säätää ton reijän kanssa myöhemmin. Se voi olla, että mä teenkin niin, mutta semmoista. Mut nyt mä juon mun aamukahvin ja pakkaan sit kamat ja lähden liftaamaan Chemaltiin. Waterjang lähetti mulle synttäripaketin. Katsotaan mitä siellä on sisällä. Toivottavasti ei mitään kauhean häröä. Thank you Waterjang for sending me this package for my birthday. I'm excited to see what's inside.
Ei vitsit. Thank you for the tank. I'm too afraid to check it out if there's something inside joke here, so I probably won't film anymore. But thank you for sending me this package. I miss you and I appreciate this. Hey, vitsit! I don't know, Water Tank, how you managed to find this. You have to tell me when we see each other again. But this is really impressive. Wow, that's that's really amazing. I hope you also bought one for yourself as well. And then there's Trader Joe's coffee because I love it. The best toilet paper ever. And it seems you put some Cliff Bars. Luckily, I'm not tired of these yet. It would be a bit disappointing. Oh, and Quest Bar. Yeah. Well, luckily I like these as well still. So, and then yeah, this is amazing. I don't have to use my stove anymore. It's a kind of annoying. It's not good in strong winds. And then yeah, these are always helpful. And the card, thank you for the card. Yeah, I got a bit emotional when I read it. So yeah, and then there's something here. I don't want to open it. I think there's something. I don't know what there is. But yeah, thank you very much. And yeah, this is impressive. You can tell me the story when we meet each other again. Okei, ei täällä ollut mitään häröä. Tää on Geisha ja Dumle. Ai vitsi, tää oli kyllä hyvä. Thank you, Water Tank, so much. This was actually the best birthday present I can remember of having in my entire life, I guess. So thank you for it. Kyllä kuulkaas, nyt saunas kelpaa muumilimsaa. Mutta kiulu on kyllä vähän mitä on se joku muovikippu, mutta kattokaa. Mikä kiuas. Ai että. Paras synttäripäivä ikinä. Feel accomplished then today, just like the best thing today. Okay.